Hyvää huomenta kaikki. Eikö se ole valtava laulu ja valtava ylistys? Aivan ihmeellistä on se, että sillä tavalla kun me olemme ylistäneet tänään, niin samasta asiasta Herra on antanut mulle tämän aamuisen johdatuksen meille. Että aivan valtava. Halleluja. Herra antoi mulle tällaisen otsikon kuin, että minkälainen ylistys kuuluu Jumalalle? Minkälainen ylistys kuuluu Jumalalle? Ja olen ottanut jotakin raamattujen paikkoja ja koonnut tähän vähän useampia puolia. Ensimmäinen raamatun paikka, johon menimme, on ilmestyskirjan luku 5. Ja haluaisinkin aloittaa täältä. Ilmestyskirjan luku 5. Ja se kertoo tästä, kun meidän tulevaisuudessa on uskon, joka on siis iankaikkisuudessa. Ja tässä tulee tämmöinen kulma, iankaikkisuuden kulma, että se oli ja on ja tuleva on. Mä luen ja sitten hiukan selitän. Ja minä näin valtaistumella istuvan oikeassa kädessä kirjakäärön sisältä ja päältä täyteen kirjoitetun 7 sinetillä suljetun. Ja minä näin väkevän enkelin, joka suurella äänellä kuulutti, kuka on arvollinen avaamaan tämän kirjan ja murtamaan sen sinetit. Eikä kukaan taivaissa, eikä maan päällä, eikä maan alla voinut avata kirjaa, eikä katsoa siihen. Ja minä etkin kuvin sitä, ettei ketään havaittu arvolliseksi avaamaan kirjaa, eikä katsomaan siihen. Ja yksi vanhimmista sanoi minulle, älä itke, katso jalopeura Juudan sukupuolesta, Daavidin juurivesa on voittanut, niin että hän voi avata kirjan ja sen 7 sinettiä. Eikö se ole aika erikoista? Taivaassa on tämä kirja. Ihmeellinen kirja. Sisältä ja päältä täyteen kirjoitettu, mutta 7 sinetillä suljettu. Ja sitten väkevä enkeli kuulutti, kuka on arvollinen avaamaan tämän kirjan ja murtamaan sen sinetit. Tämä kirja on kirja tulevaisuudesta. Ja kuka on arvollinen avaamaan tämän kirjan, josta paljastuu meidän tulevaisuutemme? Ja sitten ensimmäiseksi tässä esitellään meille, tässä sanotaan, jakeessa 5, Juudan jalopeura. Tiedättekö, meidän tulee saada ilmestys Juudan jalopeurasta. Ja kun tässä luvussa on 2 asiaa, mitä meille kirkastetaan. Ensimmäinen on Juudan jalopeura ja toinen on karitsa, joka ottaa pois maailman synnit. Ja kuitenkin on kysymyksessä sama persoona, sama vapahtaja. Huomatkaa, mitä sanotaan Juudan leijonasta. Katso jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juurivesa. Yksi mysteeri Kristuksesta on se, että Kristus on Daavidin poika. Ja minkä tähden Kristusta kutsutaan siis Daavidin pojaksi? Ja huomatkaa, Raamatussa sanotaan, että hän istuu Daavidin valtaistumelle.
Mä haluaisin meidän ymmärtävän jotakin Daavidista. Daavid oli esimerkki Messiasta, joka oli tuleva. Hänessä on paljon semmoisia asioita, jotka hän teki, jotka sitten Messias myöskin suoritti, joka kuuluu tähän messiaaniseen voiteluun. Ja yksi näistä asioista on se, että vaikka hänen valmistelunsa oli niin luja ja rankka kuin Daavidilla oli, vuosikausia hän joutui pakenemaan Saulin kädestä. Hän oli uhattuna koko ajan. Ja tiedättekö mitä? Hän oppi hallitsemaan. Hän oppi hallitsemaan. Ja sen tähden ihmisen poika astui Daavidin valtaistumelle. Daavidin elämässä Jumala teki semmoisia ihmeellisiä asioita. Yksi niistä oli, hän oppi hallitsemaan. Sen tähden hän pystyi istumaan valtaistumella ja hallitsemaan, niin kuin piti hallita. Maailmassa on ollut miljoonia, miljoonia kuninkaita ja johtajia ja kaikenlaista tämmöistä. Mutta ei ole ollut kukaan, niin kuin Daavid, joka oppi hallitsemaan pyhässä hengessään. Ja mä uskon, että meidän tulisi oppia tästä, koska meillä on kirjoitettu esikuva Raamatusta ja meidän tulisi syvemmälle päästä tähän salaisuuteen, mitä kaikkea se on. No tässä sanotaan näin. Jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juurivesa, on voittanut. Haluaisin sanoa yhden asian, mikä on hirmun tärkeä meidän ymmärtää näinä lopun aikoina. Nimittäin Herra on pannut meidän hengelliseen identiteettiin ja meidän DNAhan se, että me voitamme. Mä olen puhunut siitä myöskin, että me olemme astuneet nyt sotakauteen. Mutta kun Jumala puhuu sodasta, niin hän ei puhu sodasta samassa merkityksessä kuin me puhumme. Hän puhuu sodasta ja voitosta. Jumala puhuu voitosta. Amen. Tarkoitus on, että me voitamme. Ja Juudan leijona on voittanut. Amen. Ja hän on istunut Daavidin valtaistuimelle. Ja tässä on jotakin semmoista, mitä mä uskon, että meidän tulee nyt oppia Juudan leijonasta. Niin, että hän voi avata kirjan ja sen seitsemän sinittiä. Mä itse olen nähnyt näyssä Juudan leijonan. Ja mä olen huomannut semmoisen asian, että joskus hän niin kuin on ja näyttäytyy seurakunnan yläpuolella. Ja tuntuu siltä joskus, että hän niin kuin kurkistaa sisään. Ja mä olen aina ihmettellyt, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Mutta nyt mä olen ymmärtänyt semmoisen asian, että Juudan leijona on voittanut siis ilman siis jumalisuutta. Hän ei voittanut Jumalana, vaan hän voitti ihmisen poikana. Ja sen tähden nämä näyt Juudan leijonasta ovat hyvin tärkeitä, koska me tulemme voittamaan niin kuin Juudan leijona voitti. Hän tietenkin voitti pyhässä hengessä. Ei hän itsessään voittanut, mutta hän on avannut meille tien, miten me voitamme. Ja me seuraamme hänen jälkeään. Amen. Ja minä näin, jäi 6, että valtaistuimen ja niiden neljän olennon ja vanhinten keskellä seisoi karitsa. Tämä oli sitten seuraava näky, joka paljastettiin tälle taivaalliselle kokoukselle. Ja sanotaan näin. Karitsa, ikään kuin teurastettu. Sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä lähetetyt kaikkeen maailmaan. Ja tässä puhutaan tietenkin siitä,
että Jeesus voitti meille pelastuksen. Ja tietenkin, kun hän voitti meille pelastuksen, niin hän ei tehnyt sitä itsessään, mutta hän ei tehnyt sitä myöskään Jumalana, vaan hän oli antanut itsensä kokonaan Pyhälle Hengelle. Ja Pyhässä Hengessä hän voitti ja sai meille aikaan pelastuksen, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä lähetetyt kaikkeen maailmaan. Ja tiedättekö, tällä tavalla mekin voitamme. Haluaisin lukea tästä Jesajan kirjan 11. luvusta ja katsotaan vähän, mitä ovat ne 7 Jumalan henkeä. Jesajan kirjan luku 11. Anteeksi, nyt tässä on vähän vaikea nähdä. Mulla meni vähän, Jeremia meni. Jesaja 11. Täällä sanotaan näin. Mutta Iisain kannosta puhkeaa virpi, ja Vesa versoo hänen juuristansa. Se puhutaan Jeesuksesta. Ja hänen päällänsä lepää. Hänen päällänsä lepää. Kukaan meistä ei voita ilman tätä Pyhää Henkeä, joka lepää meidän päällämme. Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Ja hän halajaa Herran pelkoa. Ei hän tuomitse silmän näöltä, eikä jää oikeutta korvan kuulolta, vaan tuomitsee vaivaiset vanhurskaasti ja jakaa oikeutta maan nöyrille. Suunsa sahvalla hän lyö maata, surmaa jumalattomat huuteensa henkäyksellä. Vanhurskaus on hänen kupeittensa vyö ja totuus hänen lanteitensa sille. Huomatkaa, Jeesus tarvitsi Pyhää Henkeä. Jeesus tarvitsi kaikkia 7 Pyhää Henkeä, Pyhän Hengen osaa, jotka ovat kuitenkin yksi henki. Ja niin me voitamme. Ja sitten jakeessa 7, ilmestyskirja luku 5. Ja se tuli ja otti kirjan valtaistumella istuvan oikeasta kädestä. Ja kun se oli ottanut kirjan, niin ne 4 olentoa, jotka ovat aina Jumalan edessä, ja 24 vanhinta lankesivat karitsan eteen. Nyt ensimmäisen kerran palvotaan taivaassa karitsaa. Ja heillä oli kantele kullakin, ja heillä oli kultaiset maljat täynnä suitsutuksia, jotka ovat pyhiä rukoukset. Ja he veisasivat uutta virttä, sanoen, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinetit, sillä sinä olet tullut teurastetuksi. Olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista ja kielistä ja kansoista ja kansanheimosta ja tehnyt heidät meidän Jumalallemme kuningaskunnaksi ja papeiksi. Tässä on meidän identiteettimme. Meidät on tehty kuningaskunnaksi ja papeiksi. Ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Kristus opettaa meitä tällä hetkellä hallitsemaan maan päällä. Mutta mitäs kun täällä on perkele? Just sen takia. Me hallitsemme, eikä siellä ole vihollinen. Jeesus on voittanut hänet.
ja sen tähden me olemme täällä. Me olemme täällä oppimassa hallitsemaan. Amen. Tämä meidän tehtävämme. Halleluja. Amen. Ja sitten sanotaan näin ja 11. Ja minä näin. Ja minä kuulin. Tässä tuo näkyy. Monien enkelien äänen valtaistuimen ja olentojen ja vanhinten ympäriltä. Ja heidän lukunsa oli 10 000 × 10 000 ja 1 000 × 1 000. Ja he sanoivat suurella äänellä. Karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan voiman ja rikkauden ja viisauden ja väkevyyden ja kunnian ja kirkkauden ja ylistyksen. Ja kaikkien luotujen, jotka ovat taivaassa ja maan päällä, ja maan alla ja meren päällä, ja kaikkien niissä olevan minä kuulin sanovan. Kuunnelkaapa mitä sanottiin. Hänelle, joka valtaistumella istuu, ja karitsalle, ylistys ja kunnia ja kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Ja ne neljä olentoa sanoivat amen. Eikä tarkoittaa totisesti, olkoon niin. Amen. Kun sanot amen, niin se tarkoittaa totisesti, olkoon niin. Amen. Ja vanhimmat lankesivat kasvoilleen ja kumartaa rukolla, niin käännetään usein. Se tarkoittaa sitä myöskin palvoa langetamaan. No niin, katsotaanpas nyt. Jokohan me päästään jatkamaan täältä. No niin, hetkinen vaan. Jatketaan täältä. Mä haluaisin puhua kahdesta asiasta ja tehdä eron. Nimittäin mä haluan puhua pelastettujen ylistyksestä ja enkelien ylistyksestä ensimmäiseksi tässä. Mä haluaisin kaikkien ymmärtävän semmoisen asian, että ei ole mitään kalliimpaa ylistystä isän korville, vaan se, että lunastettu uskoa, oli hän sitten juutalainen uskoa taikka pakana syntyinen taikka elävä seurakunta, kiittää ja ylistää Jumalaa pelastuksesta. Halleluja. Ja Raamatussa puhutaan pelastuttujen ylistyksestä ja sitten sinetille merkittyen 144 000 voittajan ylistyksestä, ja se on pelastuksesta, ylistyspelastuksesta. Ja mä vertaan sitä myöhemmin sitten enkelin ylistykseen, koska on kysymyksessä aivan erilainen ylistäminen. Aloitetaanpa tästä sinetillä merkitystä. Täällä sanotaan näin. Sen jälkeen minä näin neljä enkeliä seisovan vaan neljällä kulmalla ja pitävän kiinni maan neljää tuulta, ettei mikään tuuli pääsisi puhaltamaan maan päälle, eikä meren päälle, eikä yhteenkään puuhun. Ja minä näin erään muun enkelin kohoavan auringon noususta, ja hänellä oli elävän Jumalan sinetti, ja hän huusi suurella äänellä niille neljälle enkelille, joille oli annettu valta vahingoittaa maata ja merta, ja hän sanoi, älkää vahingoittako maata, älkääkä merta, älkää myös puita, ennen kuin me olemme painaneet sinetin Jumalamme palvelijan otsaan. Ja minä kuulin sinetillä merkittyä luvun 144 000 merkittyä kaikista Israelin lasten sukukunnista. Ja sitten luetellaan nämä sukukunnat. Tämä on ilmestyskirja 7 ja 1-8. Ja sitten huomataan semmoinen asia, että Danin sukukunta
puuttuu tässä viimeisessä suvukuntien luettelossa. Ja tämä on saanut sitten jotkut teologit arvelemaan, että Antikristus tulisi Daanin heimosta. Ja onhan siellä semmoinen sanakin, mikä varmasti ehkä viittaa tähän. Efraimin sukukunta mainitaan Joosefin sukukuntana, koska Jaakob valitsi sukukuntinsa Joosefin pojat. Ja Joosefin poika Manasse on mainittu itsenäisenä sukukuntana tässä. Sinetillä merkityt 144 000. Ja sitten sanotaan, oli suuri, lukematon joukko pelastuneita. Niin nämä, pelastuneiden joukko ja nämä 144 000 merkittyä, yhdistyivät seurakuntana ylistämään Jumalaa siitä, että Jeesus on pelastaja. Jeesus on pelastaja. Ilmestyskirja 70 sanoo näin. Pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu, ja Karitsalta. Pelastus tulee Jumalalta ja Karitsalta. Ja sitten luetaanpas tässä ilmestyskirja 7 ja 9-10. Tästä puhutaan tästä lukemattoman suuresta joukosta. Tämän jälkeen minä näin ja katso, oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea. Kaikista kansanheimoista ja suvukunnista ja kansoista ja kielistä. Ja ne seisovat valtaistuman edessä ja karitsan edessä, puettuina pitkiin valkeihin vaatteisiin. Ja heillä oli palmut käsissään. Ja he huusivat. Tämäkin on rukousta, tämäkin on yleistämistä. Huusivat suurella äänellä. Ja mitä he huusivat? Pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistumella istuu, ja Karitsalta. Halleluja. Ja se kiitettiin siis pelastuksesta. Verrataanpa sitä nyt sitten enkelien ylistykseen. Ilmestyskirja 7, jakeet 11-12. Täällä sanotaan enkelien ylistyksestä näin. Ja kaikki enkelit seisoivat piirissä valtaistumen ja vanhinten ja neljän olennon ympärillä ja lankesivat kasvoilleen valtaistumen eteen ja kumartaa rukoilivat Jumalaa ja palvoivat Jumalaa sanoen amen. Ylistys ja kirkkaus ja viisaus ja kiitos ja kunnia ja voima ja väkevyys meidän Jumalallemme aina ja iankaikkisesti. Amen. Huomaatteko, mikä puuttuu enkelien ylistyksestä? Sehän on hieno ylistys, eikö ole? Valtava. Ylistys ja kirkkaus ja viisaus ja kiitos ja kunnia ja voima ja väkevyys meidän Jumalallemme aina iankaikkisesti. Mutta siinä ei puhuta mitään pelastuksesta. Tiedättekö, ainoastaan lunastetut voivat ylistää Jumalaa pelastuksesta. Tiedättekö, mitä varten Isä haluaa, että seurakunta ylistää Jumalaa pelastuksesta? Enkelit eivät siihen pysty. Heillä ei ole lunastusta, mutta ihmislapsilla on lunastus. Miten kallis on meidän pelastuksemme ja miten meidän tulisi antaa kunnia Jumalalle siitä, että hän on pelastanut meidät. Ja mä sanoisin ihan suoraan, että siellä, missä iloitaan pelastuksesta, missä ylistetään Jumalaa pelastuksesta, niin siellä on Jumalan läsnäolo. Ja sinne kerääntyy myöskin enkelit. Ja ihmettelevät tätä ihmeellistä asiaa, miten Jumala on käynyt syntisiä pelastamaan. Ja muuttanut syntiset ja pyhittänyt heidät Pyhän Hengen kautta. Heille on iankaikkinen ihme se, että taivaan Jumala, jota enkelit koko ajan ylistävät, antavat kaikkein parhaimman kunnian hänelle. Ja kuitenkin Isä haluaa kuulla sen, kun lunastettu sanoi, kiitos Jeesus pelastuksesta. Siinä on valtava voima, valtava voima. Ja silloin ilmenee myöskin Pyhän Hengen
läsnäolon kokouksessa, kun me alamme ylistämään Herraa Jeesusta pelastuksesta. Me olemme puhuneet täällä perustuksesta. Olisiko nyt aika taas mennä sinne ja katsoa, mitkä ne on ne uskon perustukset. Ja muistella niitä aikoja, kun tulimme uskoon. Silloin ylistimme Herraa pelastuksesta, eikö näin? Nyt me ylistämme Herraa jostakin teologiasta. Ei siinä ole elinvoimaa. Ei siinä ole. Mutta kun verellä pestyy Jumalan lapsi, tehdään pyhäksi Jeesuksen lunastusveren kautta, niin siinä on voimaa. Halleluja. Halleluja. Mä katson muutamia asioita. Tämä suomalainen käännös kumartaa rukoilivat, niin se on kirjaimellinen käännös kyllä. Ja se tarkoittaa ei niinkään sitä ulkonaista asentoa, vaan sitä, mitä tapahtuu sisällä, täällä sisällä silloin, kun ihminen heittäytyy Jumalan eteen ja kumartuu maahan. Ja se on palvomista. Palvominen tapahtuu silloin. Nyt mä haluaisin puhua tämmöisestä asiasta kuin Jumalan läsnäolon ikävöimisestä. Tiedättekö, meillä ei ole niin paljon tätä pelastusylistystä sen takia, että me emme ikävöi Jumalan läsnäoloa niin kuin meidän pitäisi. Psalmissa 42 ja 2 annetaan meille kuva siitä, miten meidän tulisi ikävöidä Jumalaa. Niin kuin peura halajaa vesipuroille, niin minun sieluni halajaa sinua. Ja tämä on hebrean kielen verbi arag, peura halajaa. Eli peura ikävöi ja halajaa vesipuroille, niin samalla tavalla minun sieluni halajaa sinua, arag, eli ikävöi Jumala. Mistä käy ilmi Jumalan hengen työ meissä? Miten se näkyy? Se näkyy siinä, että me halajamme Jumalaa. Ja huomatkaa, tässä sanotaan, että minun sieluni halajaa. Tässä on siis kysymys emotionaalisesta puolesta, tahdosta, järjestä, muistista, eli meidän mielestä. Kaikki tämä sisältyy siihen. Tässä on vähän niin kuin sanotaan, rakasta Herraa, Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi. Ensin tulee se henki. Kaikesta voimastasi. Mä en ottanut koko lausetta siihen. Mutta ymmärrätte, mistä on kysymys. Ja sitten 42:3 sanoo näin. Minun sieluni janoo. Se on hebrean kielen tsameh. Minun sieluni janoo Jumalaa, elävää Jumalaa. Milloin saa minä tulla Jumalan kasvojen eteen? Eli pyhä henki synnyttää meissä haluun Jumalan läsnäolon puoleen. Ja mitä enemmän me saamme kokea Jumalan läsnäoloa, sitä vähemmän haluamme mitään muuta. Ja joka on saanut maistaa Jumalan läsnäoloa, niin haluaa sitä enemmän ja enemmän ja enemmän. Sitten jakeessa, tai psalmissa 43:3 sanotaan, että rukous, Daavidin rukous. Hän sanoo, lähetä valkeutesi ja totuutesi. Lähetä valkeutesi. Minkä tähden me tarvitaan Jumalan valkeutta tähän asiaan? Sen tähden, että me ollaan pimeydessä. Me ollaan pimeyden keskellä. Mutta me voimme pyytää Herralta, lähetä valkeutesi ja totuutesi. Ne minua johdattakoot
minne, huomatkaa. Lähetä valkeutesi ja totuutesi, ne minua johdattakoot. Vieköt minut sinun pyhälle vuorellesi, sinun asuntoihisi. Ja sitten jäi 4 vielä, että minä saisin tulla Jumalan alttarin eteen. Jumalan eteen, joka on minun iloni ja riemuni. Jumalan läsnäolossa on ilo ja riemu. Ja kiittäisin kantelilla sinua, Jumala, minun Jumalani. Kiittäisin kanteleilla. Saapuminen Jumalan läsnäoloon ja Jumalan läsnäolon kokemus aiheuttaa jotain meitä. Ja tässä se johtaa meitä musiikin kautta ylistämään Jumalaa. Ja sitten haluaisin muutamalla sanalla, mä olen opettanut tästä aikaisemmin. Ja monet varmaan on kuulleetkin tämän opetuksen tästä Nilkun ylistyksestä. Ja minä opin siitä vasta ihan muutama vuosi sitten. Se on ollut mulla aivan täysin kateissa sen tähden, että suomenkielinen raamattu ei ole siitä maininnut. Tai sanotaan näin, että se on käännösvirhe. Ja tämä on siis ylistyksen ja palvonnan muoto. Ja sitä ei paljon puhuta eikä opeteta eikä sitä harjoiteta tietämättömyyden tähden. Ja mä halusin ottaa tähän nyt tämän esimerkin, koska mä haluaisin nyt teidän ymmärtävän raamatullista ylistystä. Tätä ei oikeastaan voi hypätä sen yli, koska se on tuttu rabbinistisissa piireissä, mutta se on tullut esiin myöskin kaikissa herätyksissä, mitä on ollut kristikunnassa ihan alusta asti. Ja tämä Nikun tai Nekina ylistys, niin se ilmenee syvänä kaipuuna suurempaan ja syvempään yhteyteen Jumalan kanssa, jossa Jumala ilmestyy tämmöisen mystisen kokemuksen kautta. Ja sen juuret on syvällä Raamatussa ja se on kokemusperäistä yhteyttä Israelin Jumala. Ja sen yhteydessä on siis Jumalan kirkkauden läsnäolon kokeminen. Nykyhebreasta kutsutaan sanalla Nikun, mutta hebrealaisessa Raamatussa siihen viitataan sanalla Nagar, joka on verbi. Ja negina, joka on substantiivi, ja monikkomuodossa neginot. Ja sen kirjaimellinen merkitys on tulla kosketetuksi. Tiedättekö, on raamatullista, eikä vaan tunteellista. Tulla Jumalan koskettavaksi. Se on raamatullinen todellisuus. Ja useimmat Raamatun käännökset ja esimerkiksi suomalainen raamattu kääntää tämän neginä-sanan sanoilla soitto, laulu tai musiikkikieli ja jousisoittimilla. Mutta sellaisena se ei määrittele koko juttua. Vaikka tässä ylistyslajissa esiintyy musiikki joko melodiana tai sitten se on soittoa. Eli toisin sanoen me voimme saada tämmöisen voitelun, joka tulee melodiana, tai se voi tulla soittona. Niin siihen aina liittyy hengellinen kokemus. Ja joskus se viittaa myöskin kielillä puhumiseen. Ja aika ihmeellistä, mutta Raamattu puhuu ylipappien kielestä. Ja tiedättekö, vanhassa testamentissa ensimmäisenä savuotina, eli helluntaina, Jumala puhui kielillä. Oletteko kuulleet tämmöistä? Helluntalaisia pannaan vähän halvalla. Et
ne ei tiedä mitään, ne vaan on tämmöinen se tunteen vallassa. Voi hyvänen aika. Jumala puhuu kielillä. Ja joskus voisin opettaa siitä. No niin, eli tähän hebrealaiseen kokemukseen, nökän kokemukseen kuuluu siis hengellinen ikävä. Oliko kokenut hengellistä ikävää? Elää Jumalan läsnäolossa ja sitten siihen kuuluu vielä tanssia hänen kanssaan, yhteystanssi. Ja juutalaisethan vieläkin harjoittavat että hurmuksellista tanssia. Ja näissä rabbinistisissa piireissä niin se on oleva tämmöinen ylistyksen yksin tanssi tai ryhmätanssi tai tanssimisenä Tooran kanssa. Kuinka paljon se on hengestä, emme tiedä, mutta se on Raamatussa. Ja tätä kaikkea on tapahtunut myöskin hengellisissä herätyksissä, kristikunnassa. Mutta tämä Naakan sana niin esiintyy hebrealaisessa Raamatussa 15 kertaa. Tämä on siis se verbi. Ja nekin aivan substantiivi, niin 13 kertaa. Ja kaksi esimerkkiä mä oon ottanut, ja niitä on vaikka kuinka paljon. Mutta haluaisin ottaa kaksi esimerkkiä Daavidin elämästä vähän niin vaan nopeasti sillä tavalla. Kuningas David, ennen kuin hän tuli kuninkaaksi, niin hänestä sanotaan, että hän ylisti Herraa Naakan ylistyksellä. Ja mehän tiedämme sen, että kun kuningas Saul teki syntiä, Jumala hylkäsi hänet. Hän ei kuitenkaan jättänyt valtaistuntaa. Ja sitten Samuel voiteli Daavidin kuninkaaksi, mutta Daavidin täytyy odottaa pitkän aikaa ennen kuin hän pääsi siihen. Ennen kuin hänen voitelunsa ja valmistelu siihen voiteluun, että hän osaisi hallita, niin siihen kuului tämmöinen pitkä olo. Mutta sitten kävi niin, että Saul, joka kieltäytyi Jumalan tahdosta, niin hänen meni paha hetki. Ja sitten joka kerran, kun David soitti Naakan ylistystä, niin sitten Jumalan lähettämä paha henki väistyi kuningas Saulista ja hänelle tuli parempi olo. Sitten haluaisin mainita tästä Naakan ylistyksestä toisen asian, jonka olen nyt nähnyt, että se on alkanut tapahtua. Ja meilläkin lähetystyössä, kun olimme, niin me saimme kokea tätä myöten myöskin. Se on Raamatussa mainittu. Mutta ei niin paljon niin kuin harrastettu nykyseurakunnassa, mutta uskon, että tulevaisuudessa enemmän. Mä haluan lukea tästä psalmista 68. Täällä sanotaan näin. Daavidin juhlasaatot pyhäkössä. Täällä sanotaan näin. Julkinähtävät ovat sinun juhlasaattosi. Elikkä se on tämmöistä rohkeaa yhdistymistä tämmöiseksi juhlasaatoksi, joka lähtee menemään kohti pyhäkköä. Laulajat käyvät edellä, kanteleen soittajat jäljessä, keskellä nuoret naiset vaskirumpuja lyöden. Kiittäkää Jumalaa seurakunnan kokouksissa. Kiittäkää Herraa te, jotka olette Israelin lähteestä. Tuolla on Benjamin nuorin heitä johtain, Juudan ruhtinaat joukkoonensa, Sebulonin ruhtinaat, Naftalin ruhtinaat, Naakan. Sinun Jumalasi on säätänyt sinulle vallan. Vahvista Jumala, minkä olet hyväksemme tehneet. Tämä on psalmi 68, jakeet 24-28. Eli Davidin aikana kehittyivät tämmöiset pyhät kulkuet, jotka johtivat juhlivaa yleisöä palvontapaikalle, joko Daavidin ilmestysmaja tai sitten myöhemmin Salomon perustama temppeli.
Tämä suomalaisen raamattun sana juhlasaatot on hebrean kielellä sana halikaa. Ja se merkitsee juhlivaa, marssivaa yleisöä tai kulkuetta matkalla jonnekin. Tämän kulkuen erikoispiiri oli se, että psalmi 68 kuvaa sitä, ei ainoastaan minä tahansa kulkuena, vaan siitä sanotaan, että se on Jumalan kuninkaan juhlasaatto. Se on Jumalan juhlasaatto. Ja mikä teki siitä siis poikkeuksellisen? Jae 25 antaa meille vastauksen. Juhlasaaton edellä kulkivat laulajat, mutta laulajien jäljessä kulki ryhmä, jota suomalainen raamattu kääntää sanalla kanteleen soittajat. Mutta hebrealainen raamattu sanoo heidän olevan niitä, jotka osasivat musisoida tätä naakan ylistystä, jolloin ne tulivat Jumalan koskettamiksi. Siihen liittyy myöskin joskus hengellistä kielillä laulamista ja semmoista kommunikaatiota, joka tapahtuu silloin, kun musisoidaan siis profeetallisessa hengessä. Ja se lisää hengellistä syvyyttä ja kosketusta, joka ylittää pelkän psalmien lyriikan, koska se on hengellinen kokemus, eikä ainoastaan marssiminen. Huomaatteko eroa? Me voidaan marssia kyllä ja soittaa basunoita edelle ja rumpuja ja kaikkea muuta. Mutta jos siinä ei ole Jumalan läsnäolon kokemusta, niin ei se ole sama asia. Se ei ole sitten Jumalan juhlasaatto. Kun olimme lähdössä Anniina Taimaassa, niin Mats ja Gloria Backman tuli meille Doipuun seurakuntaan. Ja Matsilla oli valtavaa, jotkut teistä ehkä tuntee Mats Backmanin. Hän oli valtava voitelua. Me olimme siellä Doipuun juurella ja alamme kulkemaan kohti sitä kokouspaikkaa siellä ylempänä vuorilla. Mats alkoi soittamaan haitaria. Niin yhtäkkiä se joukko meitä, jotka tulivat Siemuvain kaupunkiseurakunnasta, niin yhtäkkiä tulimme Jumalan koskettaviksi. Ja sillä oli niin sellainen vaikutus, että kaikki kauppiaat, jotka olivat sen tien varrella, niin ne sulkivat kauppansa. Tiedättekö, kuinka vaikea on kauppiaan sulkea kauppansa silloin, kun iso ryhmä ihmisiä menee ohi? Se on melkein mahdotonta. Kerta kaikkiaan. Eli toisin sanoen, niin alkavat sulkemaan liikkeitään ja yhtyivät kulkueeseen. Ja tulivat kuuntelemaan, ei ainoastaan musiikkia, vaan myöskin evankeliumia. Siinä oli Jumalan juhlasaatto. Siinä oli Jumalan koskettamisen kokemus. Ja mä uskon, että me tulemme enemmän ja enemmän kokemaan tätä. Halleluja. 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 No niin, mä vähän menen ohi. Sitten haluaisin yhden asian vielä tässä puhua. Ja tämä on kuningas Hiskian naakan ylistys. Kuningas Hiskia astui siis naakan ylistykseen parantumishihmeen kautta ja sen seurauksena. Ja profeetta Jesaja kertoi tässä Jesajan kirjan luvussa 38, jakeessa 1-8. Ja sanotaan näin. Niihin aikoihin sairastui Hiskia ja oli kuolemaisillaan. Ja profeetta Jesaja, Aamoksen poika, tuli hänen tykönsä ja sanoi hänelle, näin sanoo Herra, toimita talosi, sillä sinä kuolet, etkä enää parane. Niin Hiskia käänsi kasvonsa seinään päin ja rukoili Herra ja sanoi, oi Herra, muista kuinka minä olen valtanut sinun edessäsi uskollisesti ja ehdyllä sydämellä
ja tehnyt sitä, mikä on hyvä sinun silmissäsi, ja hiskiä itki katkerasti. Mutta Jesajalle tuli tämä Herran sana. Mene ja sano Hiskialle. Näin sanoo Herra, sinun isäsi Daavidin Jumala. Minä olen kuullut sinun rukouksesi. Olen nähnyt sinun kyyneläsi. Katso, minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Ja minä pelastan sinut ja tämän kaupungin Assurin kuninkaan käsistä ja varjelen tätä kaupunkia. Ja tämä on oleva sinulle merkkinä Herralta siitä, että Herra tekee, mitä hän on sanonut. Katso, minä annan aurinkokellon varjon siirtyä takaisin 10 astetta, jotka se on jo auringon mukana laskeutunut maahan aurinkokellossa. Ja aurinko siirtyy aurinkokellossa takaisin 10 astetta, jotka se oli jo laskeutunut. Yksi merkillisimpiä rukousvastauksia Raamatussa on Hiskian parantuminen. Hiskia oli saanut kokea ja olla osa yhdestä ihmeellisimmistä Jumalan ihmeteoista, mitä historia on koskaan kirjoittanut talteen. Koska Hiskian 14 hallitusvuotena niin Assurin maailman valtakunta oli hyökännyt Jerusalemia vastaan. Ja meidän tulee ymmärtää, että se hallitsi koko silloin tunnettua maailmaa. Persian lahdelta alkaen yli Egyptin aina Pohjois-Afrikkaan asti. Tämä oli Assurin valtakunta. Kuitenkin Jumala pysäytti Jerusalemin valtaamisen vastauksena kuningas Hiskian rukoukseen. Ja tiedättekö mitä? Oli maailman valtakunta, Assurin valtakunta. Mutta siellä keskellä oli yksi kaupunki, Jerusalem, joka ei kuulunut Assuria. Itsenäinen kaupunki. Niin kuin tomujyvä hiekan keskellä. Ja se oli Jumalan ihme. Valtava Jumalan ihme. Hiskian rukous oli ollut tämmöinen yksinkertainen. Oi Herra, muista. Yhdistyneenä sitten katkerin kyyneli. Tiedättekö, mikä valtava voima voi olla rukouksessa, joka pyytää Herraa muistamaan. Vau. Tiedättekö, Herralla ei ole minkäänlaisia vaikeuksia muistaa. Jumala muistaa. Sitten Herra sanoi näin. Mutta Jesajalle tuli tämä Herran sana. Mene ja sano Hiskialle, näin sanoo Herra, sinun isäsi Daavidin Jumala. Minä olen kuullut sinun rukouksesi ja olen nähnyt sinun kyyneleesi. Katso, minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Ja minä pelastan sinut ja tämän kaupungin Assurin kuninkaan käsistä ja varjelen tätä kaupunkia. Sitten Herra antoi Hiskialle merkin, mutta ei mitään tavallista merkkiä. Aurinko siirtyi aurinkokellossa takaisin 10 astetta, jotka se oli laskeutunut. Elikkä yliluonnollinen Jumala muutti ajan vastauksena Hiskian rukoukseen. Jumala otti säästöön useampia tunteja koko maailman ajasta. Ajatelkaas tätä. Ja Raamattu kertoo meille toinen aikakirja. 32-31, Jesaja 39-1-8. Niin Raamattu sanoi, että Baabelista asti lähetettiin tiedemiehiä tiedustelemaan siitä ihmeestä, mikä oli tapahtunut. Valtava ihme. Ja Hiskia sai lisää ikää 15 vuotta. Ja siinä aikana hänelle syntyi poika, joka nimi on Manasse. Ja hän tuli kuninkaaksi Hiskian jälkeen. Raamattu sanoi hänestä, että kuninkaana hän teki enemmän pahaa kuin kukaan hänen edellään olevista kuninkaista. Ja hän eksytti Juudan ja Jerusalemin
tekemään enemmän pahaa kuin kaikki ne kansat, jotka Herra oli hävittänyt israelaisten tieltä. Näin jälkeenpäin ajatellen, niin eikö olisi ollut parempi Hiskialle toimittaa talonsa ja lähtee ikuiseen palkintoonsa saavutettua niin yliluonnollisen voiton assurilaisista. Ja ehkä historia olisi ollut anteeksi antanut hänelle. Kuitenkin Jumala vastasi Hiskian rukoukseen ja antoi hänelle enemmän kuin mitä hän pyysi. Minkä tähden? Mä uskon, että vastaus on Jesajan kirjan jakeessa 38.9 ja 38.20. Tässä sanotaan näin. Suomalainen Raamattu kertoo jakeessa 9, että kun Hiskia oli toipunut vaivastansa, hän kirjoitti laulun. Hebrealainen alkuteksti selittää, että hänen laulunsa oli negina, ylistys ja palmuntalaulu. Toisin sanoen, Hiskia tuli sillä tavalla Jumalan koskettomaksi, että hän palvoi Jumalaa negina ylistyksellä. Mutta huomatkaa tämä, 15 vuotta. Hän palvoi Jumalaa negina ylistyksellä joka ikinen päivä 15 vuotta. Ja meille annetaan ne sanat, joilla hän ylisti Herraa. Herra, minulla on ahdistus. Puolusta minua. Mitä nyt sanonkaan? Hän lupasi minulle ja täytti myös. Minä vaellan hiljaisesti kaikki elämäni vuodet sieluni murheen tähden. Herra, tämän kaltaiset ovat elämäksi, ja niissä on koko minun henkeni elämä. Sinä teet minut terveeksi. Anna minun elää. Katso, onneksi muuttui minulle katkera murhe. Sinä rakastit minun sieluani, nostit sen kadotuksen kuopasta, sillä sinä heitit kaikki minun syntini selkäsi taa. Sillä ei tuonella sinua kiitä, ei kuolema sinua ylistä. Eivät hautaa vaipuneet pane sinun totuuteesi toivoansa. Elävät sinua kiittävät, niin kuin minä tänä päivänä. Isä ilmoittaa lapsillensa sinun totuutesi. Herra on minun auttajani. Minun kanteleeni soittoja soittakaamme kaikkina elinpäivinämme Herran temppelissä. Mikä tämä kanteleen soitot ovat? Halleluja! Jae 20 sanoo, Herra on minun auttajani, minun kanteleeni soittoja soittakaamme kaikkina elinpäivinämme Herran temppelissä. Hebrean alkukieli sanoo tässä, Herra oli valmis pelastamaan. Sen tähden laulamme negina ylistystä kieli- ja jousisoittimilla kaikkina elinpäivinämme Herran temppelissä. Mitä Herra haluaa ennen kaikkea? Hän haluaa negina ylistystä, jossa me tulemme kosketetuiksi. Vaikka se maksoi paljon Jumalalle, hän halusi 15 vuotta Hiskia negina ylistystä maan päällä. Enemmän kuin taivaallista ylistystä täydellisenä taivaassa. Vai kumpa me ymmärtäisimme, kuinka syvästi tyydyttävää Jumalalle on negina ylistys maan päällä. Amen. Silloin tekisimme kaikki me etsiäksemme tätä syvää koskeutta ja yhteyttä hengessään. Mikä hinta? Manasse johti Israelin epäjumalan palvelukseen. Mutta hänen isänsä ylisti Herra 15 vuotta joka päivä, negina ylistyksellä. Kumpaa Jumalaa? Hän joutui varmaan punnitsemaan. Huomaatteko, miten syvä halu Herralla on kuulla ylistystä. Ja sitten mä haluaisin vaan tämän loppuun sanoa. Ainoastaan sinä pystyt ylistämään Herraa pelastuksesta. Ainoastaan sinä. Pitäisikö sinun alkaa ylistämään taas Herraa?
kiittämään häntä pelastusta. Ja rukoilla sitä, että saisit vaikka joka päivä. Mikä tässä on rukoilemasta, että pääsit sen joka päivä tulemasta Herran hengen koskettavaksi ja antamalla hänelle se ylistys, joka hänelle kuuluu.